Ville Kirvesoja. 96. Keskikenttä. Enimmäkseen keskikentän pohja. Ei ihan hirveesti oo, mutta ehkä Kröbää ja Bigi on semmosia, mitä on joskus käytetty. Terveisiä Jaakko Teräsrannalle, Mikkeli. JJK aina edustukseen asti ja sit pari vuotta Mikkelin pallokissoissa. Sanotaan, että pelitilanne Kaukolaukausta. Puolivaihto. Musiikki. Laitetaan Messi kärkeen aika vapaaseen rooliin sinne ja vähän siellä alemmas mun kanssa Busquets ja De Bruyne ja Ter Stegen maali. Mä voisin viettää sen jommankumman Nolanin veljeksistä. Että olisi aika mielenkiintoista nähdä, miten ne tekee elokuvia ja sarjoja. No kelpaisi vähän nopeimmat jalat meikelle kyllä, niin ottaisin ehkä Jollelta sitten sen lähtönopeuden vaikka. No ihan ensimmäinen inspiraatio on kyllä oma isoveli. Että sen perässä tuli mentyä. Potki palloa. Sitten sen jälkeen varmasti Ronaldinho on yksi semmonen iso esikuva ja sitten vähän vanhemmalla iällä niin Messi. The Leftovers löytyy HBO. Enimmäkseen hiphoppia ja ripaus rockia siellä seassa. Karinto. Otetaan totuus. No, Messillä varmaan löytyisi aika monta ominaisuutta, minkä voisi ottaa. Et sanotaan päällimmäiseksi vaikka se sen kuljetustaito, niin se olisi aika kiva ollut.